Moi! Moi! Mä oon Linda. Mä oon Hessu ja tässä on Lauri. Me muutettiin tänne Lauttasaaren kesällä 2009 kampista. Tervetuloa! Siis kyllähän elämä on 5-6 vuodessa muuttunut ihan täysin, että silloin opiskelin vielä, kun asuin Leppäsuon kadulla ja sitten kun menin ensin töihin ja nyt varsinkin kun on lapsi, niin kyllä se arki ja koko elämä on ihan erilaista nykyisin. Ja ehkä tää on oikeastaan semmonen meidän oikea ensimmäinen, tai siis onkin, koska ne aikaisemmat on ollut Hessun yksin omistamia, mutta tää on meidän ensimmäinen oikea yhteinen koti, että käytiin silloin keväällä 2009 varmaan 80 asuntoa katsomassa, että se ei ihan heti löytynyt. Pikkuhiljaa tarkentui sitten, että se voisi olla täällä Lauttasaaressa. Ja meidän kriteerit tuli hyvin väliä, että me katsottiin monenlaisia, eli me katsottiin vantaalaisia 134 omakotitaloja, rivitaloja, mutta lopulta päädyttiin, kun Lauri ei tietenkään vielä silloin ollut 2 vuotta sitten, niin päädyttiin, että halutaan kuitenkin lähelle keskustaa. No, lapsen kanssa varmaan sellaista, mitkä niinku, jos olisit saanut valita, ja mitkä tässäkin natsas hyvin, niin just, että on hissi, mihin mahtuu vaunujen kanssa, ja parvekkeelle mahtuu vaunut, jos siellä haluaa jatkaa uniaa. Ja Lauri tykkää ainakin, kun on iso kylpyhuone, missä voi harrastaa vesileikkejä, kylpeä ja suihkutella. Lauri tykkää, että on hiekkalaatikko tossa pihalla, missä voi leikkiä. Tuossa seinänaapuri kovasti on sanonut, että jos tarvii lastenhoitoapua, niin hän on käytettävissä. Että on kyllä tosi mukavat naapurit tässä. Ja sattumoisin vielä on tuttu toi toinen seinänaapuri, niin on kyllä tosi mukava. Mun ekana äitienpäivänä niin pojat oli keksinyt tällaisen kalaretken, että aikaisin aamulla lähdettiin tuohon Lauttasaaren rantaan ja saatiin sitten saaliiksi 1 siika, ettei ollut ihan turha reissu. No Laurihan on kova kalamies, että eikä me tultiin sellaisen lopputulemaan, että parempi lähteä kalastamaan vaikka, että otetaan äiti mukaan. Tai sitten oli unohtunut tehdä äitienpäiväkorttia, piti äkkiä keksiä jotain. No sekin on mahdollista. No, kerrostalo ei ole optimaalinen lapsiperheen asumismuoto. Eli lapsi tarvitsee pihan. Jee! Me haluttais varmaan muuttaa niin jonnekin pääkaupunkiseudun lähettyville, mistä mahdollisesti asunnon tai tontin saa kohtuuhinnalla. Tapiola ja Kauniainen, niin siellähän tontit maksaa useampi 100 tonnia. Että Nurmijärveltä saa 100 tonnilla hyvän tontin. Se on varmaan jonkinlainen moderni, viimeistään 2000-luvulla rakennettu talo, jos ei siis ole ihan uusi. Isot ikkunat, sauna, moderni keittiö. Joo, ei varmaan mitään kunnostetaan vanha rintamamiestaloprojektia, että joko rakennetaan uusi tai sitten ostetaan semmoinen just 2000-luvulla rakennettu.